Tämä suomalainen jääräpää lähtee liikkeelle. Matti Hautamäki 217,5 metriä ensimmäisellä kierroksella. Ja Rumören riisti häneltä maailmanennätyksen jo koekierroksella. Ja Matti Hautamäki tulee pitkälle! Aivan käsittämättömän pitkä. Nyt ollaan siinä ja siinä. Nyt ollaan siinä ja siinä. Mennäänkö maailmanennätys lukemiin? Veikkaisin 235 metriä. Ai, mikä hyppy! 235,5 metriä. Maailman ennätys. Matti Hautamäki, Suomi, Finland. Ja jos Sampa-ryhmää huudettiin jo Ahosen ensimmäisen kierroksen hypyn aikana, nyt Matti Hautamäelle pistetään jo karnevaaliteltta pystyyn. Uskomatonta toimintaa. Hienoa! Loistavaa, Matti, tää oli. Tätä ollaan Matilta odotettu ja Matti kyllä on kylmähermoinen kaveri, tekee huomattavasti paremman hypy kuin ensimmäisellä kierroksella. Ponnistuksen ajatus on selkeästi parempi, siellä on malttia mukana, tekee just tasan tarkkaan sen minkä osaa ja ei mitään ylimääräistä liikettä tuolla. Ja täällä nähdään tää Matin loppulento, kuinka pitkään tuo leveys pysyy tuossa lentoasennossa. Kanto säilyy aivan tänne viime metreille asti ja nähdään kuinka taitavasta ja rohkeasta kaverista on kysymys. 235,5 metriä. 235,5 metrin leiskauksen jälkeen Neumayer tulee sieltä, mutta ei ole pukupöksyssä Neumayerillakaan, ei missään tapauksessa. Saksalainen tulee sieltä ja venyttelee hänkin sellaisille mitoille, että nyt saa tuuletella 227,5 metriä. Niin ja nähdään tutut tuuletukset siellä, että näitä ollaan tältä mieheltä nähty koko viikonlopun ajan ja joka ikisen hypyn jälkeen. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että Neumayeri ottaa Saksan ennätyksen haltuun. Rumörin 226 metriä ensimmäisellä kierroksella jaettu 4. ja Karhu Einari tulee sieltä. Ja hänhän voi tietenkin latistaa tämän Matti Hautamäkin maailmanennätyksen. Ja sieltä tulee aivan käsittämätön hyppy. Ei voi muuta kuin ihailla, kun Karhu Einari kahvaisee itselleen kyllä maailmanennätyksen Matti Hautamäeltä pois. Näin se riistetään takaisin ja valitettavasti pyydämme anteeksi. Kesäterveiset, jotka Matti Hautamäki lähetti, menevät nyt pipariksi, sillä tässä tulee Suomelle uudet terveiset. 239 metriä, aivan käsittämätön hyppy. On käsittämättömän hieno kilpailu kyllä ja tällä hetkellä olosuhteet on niin otolliset näihin huikein pitkiin hyppyihin, että nämä kärkipään kaverit, jotka tornista tulee alas, niin osaa kyllä tämän tilanteen käyttää hyödykseen, mutta hatunnoston arvoinen suoritus kyllä Rumörenille, koska joka piti hetken aikaa maailmanennätystä hallussaan ja sitten tuli Hautamäen Matti, joka sen anasti kaverilta heti, niin pystyi siitä huolimatta pistämään vielä viimeisellä hypyllään hiukan paremmaksi ja osoitus siitä, että kyllä on rautasen kova kaveri. Kolmanneksi viimeinen hyppäjä tällä kaudella Tomi Ingebrigtsen Norja ja Tomi Ingebrigtsenille puhaltavat suotuisat vastatuulet ja Ingebrigtsen tulee ja nyt hänkin pitkälle ja kaatuu tuon hyppynsä. Toivon mukaan siinä ei satu mitään, nimittäin muistetaan, että se on toistansa 236. Aivan järjettömiä lukemia tempaistaan nyt. Nämä kaverit, jotka todellisesti tulee tällä hetkellä alas, niin on yksinkertaisesti niin taitavia lentäjiä, että noin pienetkin vastavirtaukset kun sattuu kohdalle, niin tämmöiset hypyt on mahdollisia. Ingebrigtsenikin tässä niin tekee kyllä todella loistavan esityksen, suuntaa ponnistuksen voimakkaasti eteenpäin. Täällä loppulennossa Ingebrigtsen on yksi taitavimmista kavereista ja vie kyllä hypyn ahnaasti tonne ihan loppuun asti, mutta hiukan vaan toi alastulo jää semmoiseksi puolinaiseksi. Vähän lipsahtaa paino tonne valmiiksi jo kantapäälle ja ollaan niin pitkällä lähes jo tasamaalla, että siinä ei yksinkertaisesti reisipatti riitä miestä pitämään pystyssä ja tää on tietysti sinänsä harmittavaa, että kyllä 236 metriä. Vastuu kuningaskotka Janne Ahonen tämän loistelijan aivan käsittämättömän hienon kauden huipennukseen viimeiseen hyppyyn lentomäessä Planitsassa. Tommi Nikusen merkki kestää siellä hetken. Vastavirtausta on tarjolla myös Janne Ahoselle, kun sieltä lähdetään viimeiseen hyppyyn tällä kaudella. Hän on kiinni tämän kilpailun voitossakin onnistuessaan ja sieltä tulee Janne aivan käsittämätön hyppy, jonka hän kaatuu. Toivon mukaan ei satu pahasti, se oli karmea hyppy. Kaamea hyppy, nyt menee jo liian vaaralliseksi tämä touhu. Aikamoinen tälli sattui tonne pakaraan ja kyllä pahan näköisesti. Ai, Janne 240, se olisi uusi maailmanennätys, mutta nyt ei murehdita niitä, nimittäin tässä on pahan näköinen tilanne.
Tää on kyllä surkea asia. Siellä Janne näyttää vähän, että tonne Häntäluun seutuville on sattunut ja kyllä se oli ikävän näköinen tilanne. Ja tällaista päätöstä tää kausi ei olisi ansainnut kyllä missään nimessä. Muistakaa nyt kaikki, niin kuin mekin täällä, että nopeus on yli 100 kilometriä tunnissa ja reippaasti hyppyrin keulalla. Ja tästä lähennellään 100-230 kun pudotaan. Kyllä, mutta nyt Janne latasi kyllä täysillä tähän viimeiseen hyppyyn eikä varmistellut yhtään ja on todella loistava suoritus. Kyllä sitä parasta Jannea mitä ollaan nähty, mutta Janne on vaan niin korkealla täällä. Jannelle on vaan liikaa vauhtia joutuu ottamaan hyppy alas ja kun tullaan tasamalle, niin tuo isku on todella kova ja vielä tuon suksien päälle lyö Häntäluusan, niin varmasti tekee kipeätä, mutta toivotaan nyt, että siellä ei ole mitään pahempaa, että olisi pelkkä kova tärsky vaan, ettei olisi käynyt kumminkaan luitten eikä minkään muunkaan päälle. Yleisö kannustaa ja huutaa täällä Jannea ja se on hieno asia, eli suurin osa katsojista on ulkomaalaisia ja kuuluttajia myöten täällä ja Janne vilkuttelee sieltä yleisölle viidenneksi ja tässähän oli kyllä sellainen sissimeininki, 240 metriä.